Tulossa tammikuussa. Tee se itse show! No niin. Ensinhän minäkin teen pienellä budjetilla näitä juttuja, mutta nyt on alkanut julkisuus nostaa päätään ja minä olen saanut oman shown ja siellä minulla on aikamoinen kuvauskalusto, siihen kuuluu alun toista, jopa kolmatta henkilöä mukana tässä. Niin kuin näette, niin täytyy pikkusen näitä arpia peittää, koska aina rapatessa roiskuu. Muistakaa, tee se itse.